Hallit Kuusankoskella eivät toistaiseksi ole täyttyneet taidetapauksista, mutta kulttuuriväki ei luovuta. Kaupungin puoleen kääntyminen on ollut virhe. Asiat vain mutkistuivat Amerikan hallia haviteltaessa, näin sanovat aktiivit. Alueen uusin tulokas, taidetupa Pikku Selma, onkin asioinut suoraan UPM:n kanssa. Eilisissä avajaisissa tilat osoittautuivat kävijöidenkin mielestä erityislaatuisiksi. Heija-Leena Martikainen tapasi taidetehdasajatuksen isän Juha Salmisen. Juha Salminen, sinä olet varsinainen kulttuuritoimija ollut Kuusankoskella ja tässä laajemminkin Kouvolassa. Ja nyt esimerkiksi täällä näissä vanhoissa Kymin tehtaan rakennuksissa olet nähnyt paljon sellaisia mahdollisuuksia, että niitä voisi käyttää kulttuurin toimintaan. Mutta nyt kun seistään tässä Amerikan salin tuntumassa, niin miten sen hankkeen kanssa kävi? Siinähän on nyt käynyt sillä tavalla, että tällä hetkellä se on vuokralla. UPM on vuokrannut sen varastotiloiksi erilaisille, muistaakseni 3 yritykselle. Ja sehän saavutti tämä taidetehdashanke silloin, kun sitten tehtiin televisio-ohjelma, tämä Suojele minua -rakennus. Ja kaikki näyttää aika hyvältä silloin. Se toimi loistavasti sen konsertin pitopaikkana. Ja siitähän oli meillä silloin tämän kulttuuriyhdistys Kohun kanssa ikään kuin valmis vuokrasopimus vuonna 2010, että me saadaan se kuukaudeksi käyttöön ja järjestää siellä tilaisuuksia. Mutta sitten se törmäsi tähän kaupungin byrokratiasuohon. Me otettiin siihen kaupunkien mukaan ja asiat muuttui vaikeiksi ja hitaiksi ja työryhmälähtöiseksi ja sitten se hautautui sillä erää. Ja nyt tällä hetkellä tuo Amerikan sali on kyllä aika lailla menetetty siinä. Niillä on aika pitkät sopimukset, mutta tosin tällä Kymin tehtaan alueellahan on edelleen tämmöinen historiallisesti tämän seudun ikään kuin sydän ja alkulähde. Ja täällä yhdistyy mun mielestä edelleen niin kuin kaikki, mitä nyt ajatellaan uuden Kouvolan historiaa ja tarinoita ja identiteettiä, niin tämähän on loistava alue. Niin jännä, että UPM sitten oli valmis kyllä sopimaan tästä kulttuurikäytöstä. Joo, siinä käy varmaan se, mikä on aika yleistä, että kun tavataan ihan henkilökohtaisesti, tehdään konkreettiset ehdotukset, että niin kun me saadaan tuo tila kuukaudeksi käyttöön, kun me pestään se lattia. Ja UPM hoitaa sitten ne niin kaikki sellaiset esimerkiksi roikkuvat sähköjohdot pois sieltä. Ja asiat voi tehdä myöskin yksinkertaisesti, sopia ihan henkilökohtaisesti ja ilman sitä semmoista suurta byrokratiaa ja byrokraattista ajattelutapaa, mikä joskus tuntuu, että virkamiehille, jotka on tehnyt pitkään sitä hommaa, niin on jotenkin juuttunut sinne. Miksi te yleensä menitte sitten kaupungilta kysymään sitä mukaantuloa? Jotenkin se tuntui vaan silloin, että kun meillä on ollut suurempi niin haave tästä, että me saataisiin sitä aluetta tämmöiseksi niin kulttuuritehtaaksi, koska tämähän on kansallisesti ja varmaan myöskin kansainvälisesti tosi hieno alue ja täynnä hienoja vanhoja tiloja, että niin siinä olisi saatu semmoinen suurempi niin pyörä liikkeelle. Se meni sitten vähän toisella tavalla. Ne halusi perustaa työryhmän. Niin, siinä oli työryhmä, joka sitten pohtii seuraavan työryhmän kokoonpanoa, joka sitten pohtii, mitä hän siellä oikein voisi tehdä. Ja me sitten Viinikaisen Villen kanssa vähän tuskannuttiin sieltä, että voi ei. Onko teillä jo Kiikarissa joku muu tila täällä? On siis muita tiloja nyt ja tällä hetkellä etenkin meitä kiinnostaa tuossa tien toisella puolella olevat vanha UPM-luola, joka silloinkin kuului näihin meidän hahmotelmiin. Sehän on rakennettu silloin 20-luvulla mun ymmärtääkseni niin kuin UPM ikään kuin varastotiloiksi ja sodan aikana siellähän toimi sitten ammussorvaamo, mutta se on aivan ainutlaatuinen paikka sekä akustisesti että sitten myöskin valoina, koska siellä ei esimerkiksi semmoista, kun etetään pimeää paikkaa, missä se on aivan mahtava. Me tehtiin siellä muutamia kokeiluja silloin, kun sinne vielä pääsi ja se oli kyllä todella vaikuttava ja sen mahdollisuudet on kyllä tosi isot. Mitä siellä voisi tehdä? No siellä voisi siis esimerkiksi tehdä äänimaisemateoksia, teatteria, valonäytöksiä ja runoja, klassista musiikkia. Puhuin tämmöisen lyömäsoitintaiteilijan Teho Majamäen kanssa, joka on etsinyt luolia Suomesta, niin hän oli aivan innossa, että voi vitsi, että tommonen paikka, että hän tulee ehdottomasti heti katsomaan, tutustumaan siihen, kun sinne vaan pääsee. Sinne mahtuu ehkä 450 henkeä aina kerrallaan ja se on niin hyvin organisoitua ja järjestettyä pitää olla sen toiminnan tietenkin sitten. Mennäänkö katsomaan nyt tämä uusin tulokas, joka pitää avajaisia nyt? Pikku Selma taidetupa. Joo, täällä.
Morjes. Ei mitään, kiitokset. Tervetuloa, hyvät tulee, otatte ne jännityspäivää. Niin runsas. Mä oon aivan hämmästynyt, että tiedän hänen harrastuksessaan ja olen seurannut netistä. Mutta kun mä tulin tähän, mä sanoinkin, että nyt mun pitää vaan keskittyä, kun mä oon ihan hämmästynyt tästä. Anna-Maria Teihilä, niin mikä sinua hämmästyttää? No eniten tää monimuotoisuus. Että täällä on siis niin monia. Tämä kaikkea taiteen kirjo. Todella. Häiritseekö se? Ei. Tää on musta vähän niin kuin erilaista. Ja sitten tää miljöö on jotenkin niin hyvin käytetty. Tämähän on aivan ihanteellinen paikka. Mukava. No täällä on Pikkuselmassa nyt sit avajaiset ja Vesa Parvinen, oot saanut näiden nuorten taiteilijoiden töille ihan omat tilat. Joku sanoi, että älä laita sinne, että se on kaikesta syrjässä, mutta minä olen sitä mieltä, että tämä on kulttuurillisesti kaiken keskellä, eikä mitenkään syrjässä. Kenes tilat nämä on? Keltä vuokraat? Eli tämä on UPM:n tilapalveluiden tiloja, eli UPM vuokraa näitä tiloja. Täältä löytyy kyllä tyhjää tilaa vastaavanlaiseen käyttötarkoitukseen, niin varmaan tuhansia neliöitä. Kyllä minun täytyy itse olla ihan rehellinen ja sanoa siinä, että minä en ole kaupungilta tähän apua pyytänyt, enkä usko, että olisin mitään sieltä saanutkaan, jos olisin lähtenyt kysymään. Että kyllä tämä on minusta niin kuin käsittämätön juttu siinä mielessä, että tällainen paikka, joka oikeasti sisältää ja huokuu vanhaa historiaa, ja jos tämä koko juttu on syntynyt tänne, niin tämä on täällä puoli tyhjillä ja tätä kaupunkia ei markkinoi, mutta mä äsken tuolle Juhalla just sanoin, että viime lauantaina niin Lappeenrannasta Saimaan turistipussi toi ison kasan mummoja ja vaareja tuohon pihaan ja ne käytti tätä aluetta ja katteli, eli etäämmällä tajutaan mikä tämä alue on, mutta täällä ei kyllä omaa hiekkalaatikkoa ymmärretä ollenkaan tässä kaupungissa. Et se minusta on nyt vähän sääli, että nyt pitäisi niinku avata silmät ja katsoa, että täällä on näitä mestoja. Mihin tässä kaupunkia tarvitaan itse asiassa? Juha Salminen, mitäs ajattelet? Niin, siis tällä hetkellä tuntuu siitä nyt, kun tämän historian kautta, mitä tätä on koettu saada taidetehdas niin projektia aikaiseksi, niin tuntuu, että kaupunki on kyllä lähinnä vain ollut tiellä ja haittana ja hidasteena. Että tästä näkee hyvin tuohon Amerikan salin suulle ja nyt jotenkin sinne semmoinen pieni tämmöinen katkeruus tai semmoinen, että nyt kun ajatellaan minkälainen tila tämä olisi jo, nyt jos se olisi jo meillä käytössä tässä kulttuurin tekijöiden kanssa ja silloin myöskin tämä syrjässä olemisen ajatus varmaan niin kyllä poistuu se, että ne saadaan lisää toimijoita. Ja nämä perusteet siitä, mitä nyt tällä hetkellä suunnitellaan taidetehdasta Tasalminmäelle, että se olisi jotenkin keskustassa semmoisia pieniä saunoja ja yksittäisiä liitereitä ja varastorakennuksia, niin verrattuna nyt tähän kokonaisuuteen, mikä täällä on tarjolla ja tämmöinen kansallisesti niin tosi hieno ja arvokas sieltä, niin kyllä se vaikuttaa todella niin huolestuttavalta. Voisiko ajatella niin, että taiteilijayhteisöt rupeisikin suoraan sopimaan tämän vuokraajan, omistajan, eli UPM:n kanssa? Joo, siitähän se lähti silloin vuonna 2008 perustettiin tämä Kohu ry just tätä varten, että tehdään suoraa toimintaa ja lähdetään ikään kuin ruohonjuuritasolta tekemään, koska sitten niin kuin tämmöisten sanotaan taiteen tekijöiden, jotka toimii aktiivisesti taiteen alalla tai kulttuurin alalla, niin siellä se ajattelutapa on yksinkertaisempaa ja se ei ole niin kuin negatiivisessa mielessä yksinkertaista, vaan sitä, että asioita on mahdollista oikeasti myöskin tehdä. Aina ei tarvitse suunnitella ja istua, kunnes asiat on mennyt ohittu, vaan voi ryhtyä toimeen, niin kuin esimerkiksi tässä tämän gallerian tapauksessa. Mitäs tykkäät tästä galleriasta? No, tämä on hieno. Niin kuin, siis täällä on just tämmöistä, kun täällä vanhoja putkia kiertää ja nämä tilat on tosi makeita. Hienoa, että tänne on saatu nuorien taiteilijoiden työtä nimenomaan. Aivan mahtavaa. Hei Minna Metsärinen, missä sinun töitäs onkaan täällä? Mulla on nyt täällä, ne on vähän levällään niin kuin kaikilla, että täällä on Italian Toskaanasta pari työtä, tuolla on alumiinilevyllä satiinikanvastyö ja tuolla on sitten ihan alumiinikehyksissä Toskaana. Oi Toskana. Juu, ihana vihreitä ja sitten on Espanjasta, oikeastaan Teneriffeltä on tällainen kyyhkypari ja sitten on Jaalasta, Kouvolassa ja Iitistä on muutama kuva sitten niin kuin tuossa toisella puolella.
Mitäs tykkäät tästä näyttelytilana? Tosi kiva ja just tätä samaista tilaa kävin Vesan kanssa aiemmin keväällä katsomassa ja ei olisi silloin voinut kuvitella, että tästä niin kuin tulee näin, voi saada näin upean tilan. Töitähän näkee myös nettisivuilla, mutta on se vähän toista katsojan kannalta nähdä ne ihan aitoina edessä, fyysisenä kappaleena. Entäs taiteilijan kannalta? No siinä on myös se, että on aina se käsin kosketeltavuus, vaikkei niitä nyt mennäkään niin kuin hiplaamaan niitä töitä yleensä, mutta on se ihan eri nähdä niin kuin koko netissä ei saa, vaikka siellä lukee mitat työstä, niin ei saa kuitenkaan sitä kolmiulotteisuutta. Niin kuin nyt esimerkiksi lasityöt on oikeastaan paras ja nämä veistokset, niin kun ne on just kolmiulotteisia enimmäkseen, niin ne täällä tulee ihan eri tavalla ilmi. Ja toki omat valokuvatkin niin saa sitten kehyksineen ne kaikki kokonaisuuden ja mitat ja sen tunnelman paremmin irti. Tohonhan me nyt ensi kesäksi niin kun haaveilin sitä ja olen miettinyt sitä juttua, eli tuossa vieressä, kun on nyt 104 toi eka sali, niin siihen on niin kun ensi kesään niin 3-4 kuukautta niin joku kesätaidenäyttely, että kyllä menee rahat onkin ihan mistä vaan. Et todennäköisesti omasta pussista pahimmasta, mutta ei se mitään. Se kyllä, että saa tähän, että pitää joku uskoa, jos lähtee tekemään, niin tehdä sit silleen, ettei jää tähän istumaan ja itkemään tähän nurkkatuoliin. Se on nimenomaan just niin. Joo, kyllä niin kuin se on täällä kulttuuripuolella nähty, että jos jotain haluaa saada aikaiseksi, niin kyllä ensin kannattaa melkein tehdä ja sitten se joko palkitsee tai ei palkitse sen jälkeen. Sitten jos se jää odottamaan kaupungin mukaan tuloa tai rahoituksia tai apua, siis ulkopuolista apua, niin kyllä melkein jää asiat tekemättä. Se on teatteripuolella vähän sama, koska niin kuin, siis kaikkialla kulttuuripuolella nykyään törmää siihen rahaan tai lähinnä siihen, että rahaa ei ole. Kymenlaakson radio. Radio Suomi.